Moro, mä oon Vase ja mä oon Raviradan takana. Mä ajattelin tänään vuoden 67. hellepäivänä vähän hikoilla ajokamoissa ja näyttää teille mun Royal Enfield Shotgunin, jonka mä sain tänä vuonna keväällä, itse asiassa vappuaaton aattona. Joten tää on ollut mulla nyt touko, kesä, heinä, elo. 4 kokonaista kuukautta. Ja hauskaa on ollut, kiitos kysymästä. 6-puolikas, 2-pyttynen suorakone, 270-asteinen sytytys, kaikki 48 hevosvoimaa ja olikohan 52 newtonmetriä vääntöä. Mä oon varustellut sen kahvanpääpeilellä, pikku flyscreenillä tai plexillä ja pohjapanssarilla. Hirvittävän hauska kampe omassa hintaluokassaan. Jossa kyllä kilpailua tällä hetkellä riittää. Noin 10 000 hintaluokasta kun puhutaan. Mutta yleinen fiilis on se, että tässä on kyllä paljon pyörää siihen rahaan, vaikkei tämä nyt tietysti ehkä kaikkein hurjapäisimmille riittävän tehokas olekaan. A2-korttiluokkaan soveltuva, joten sopii erittäin hyvin nuorille sekä uusille harrastajille. Nämä tehdään Intiassa. Ne on yksistään tehty Intiassa 70-luvulta lähtien, jolloin Englannin Royal Enfield kuoli ja kuopattiin. Merkkihän itsessään on maailman vanhin yhtäjaksoisesti toiminnassa ollut moottoripyörämerkki vuodesta 1901 lähtien. Royal Enfield on toki jo 1893 lähtien tehnyt polkupyöriä, mutta siinä ei sitten kauaa mennyt, kun lähdettiin avaamaan uusia päitä tekemällä moottoripyöriä. Tämä on vähän tämmönen bobber-tyylinen, joka ei tällä hetkellä välttämättä välity niin hyvin. Kotimaan markkinoilla Intiassa nämä tulee sinkkusatulalla, mutta kaikki Eurooppaan tuotavat on vakiovarusteltu jatkosatulalla, josta tarvittaessa saa kivaa tavaratelineen. Ja koko hökötyksen voi purkaa, jos se ottaa silmään kiinni, mutta itse koen sen ihan kohtalaisen ehyenä kokonaisuutena. Vai ihan sellaisenaankin. Keskiseisonta tuki on vakiovaruste, mikä on aivan loistavaa, koska ketjuja joutuu tietysti silloin tällöin vähän öljyämään. Ilmajäähdytteinen. Ja tosiaan tälle vuodelle uusi malli Royal Enfieldiltä. Konseptihan esiteltiin tuossa vuosi 2 takaperin. Mittaristo on selkeä simppeli. Kierroslukumittarin paikalla on tripper, eli nuolinavigointi. Oikeastaan aika verraton peli, kun lähtee seikkailemaan. Tosin naapurin GPS-häirintä tuolla itärajan puolella teki siitä hetkittäin mielenkiintoista. Ja tosiaan nuo etuiskenet vaimentimet on Shovan ylösalaisin asennetut. Aivan kuin kysymyksessä olisi joku
pitemmällekin viety performanssipyörä, mutta en mä oo valittanut siitä. Se on itse asiassa aika kiva. Vajaa 6000 kilsaa on taulussa. Ja on sillä vähän ehtinyt ottaa fiilistä. Oikeastaan ainut semmonen harmituksen puoli on verrattain lyhyt huoltoväli, 7000 kilometriä, mutta saapahan olla laiska ja teetetään öljynvaihdot toisilla. Mutta jos ajat enemmän kuin 7 tonnia kaudessa, niin sit se voi alkaa harmittamaan. Oikeastaan pitää ihan tarpeeksi ääntä. Sivisti nyt rivi 2. Mukava puksutus. Naapurisopukin pysyy. Todella kutsumojentua. Kaikki on helppoa ja mukavaa. Ja suhtelemaan ja lähteekö tää misikään. Ai ei. Se on ensinnäkin rekkana illalla Seatin, jos ei ole mitenkään erityisen voitossa kuvioimaa. Että on ymmärtäneet todella positiivisesti, pitää sitä vastautulla että viekkokieltä. Nyt mä mietin näyttää teille. Vaikka tää Rossas kokoakseen ottis, se painojasauma ja painosysteemi tekee tästä yllättävän ketterä. Ja jos tähän laittaisi vähän järeemmän renkaan, niin nyt ehkä palaat, mutta vähän karkeammalla kuviolla olevan. Eli mä voin kuvitella, miten hyvä tää ajaa parittaa päämyksessä. Mä huomaan todella tasolla, että tää on tehty Intiassa paikallisia motorista ja silmällä pitää. Tää ei ihan hirveästi seistyissä heittoa tähän. Suuntavakavuus pysyy vaikka et vähän hirvokiveen. Todella positiivinen yllätys. Itse kun tykkää aina silloin tällöin käydä katsomassa, että tähän tohtiekkojen päässä on, niin se tällä onnistuu kyllä. Tämähän siis perustuu Royal Enfieldin Supermeteor 650, joka on niin sanottu vittuailumalli. Mutta dynamiikka on muutettu ajoasentoon pystyttiin, joka tekee tästä ehkä hieman jopa lihaksikkaampana kuin mitä tää itse asiassa on. Tää ei välttämättä ole huono asia.
Merkkihän saattaa varsinkin nuoremmille motoristeille olla vieras. Royal Enfield tosiaan 70-luvulta lähtien eksisteeraa niin siellä Intiassa aika omassa rauhassaan. Valmistusmäärät oli pieni ja mallisto oli kapea. Pääasiassa sopimaan markkinoille suunniteltu ja klassisella bullet-mallilla Intian armeijahan on partioinut Pakistanin rajaa. Vuosikymmenet ja se perintö puuttuu tästä. Varsinkin tässä Greenfield erikoisvärissa. Tässä on sotilasmoottori siellä kuunnelmaa, mutta omaa silmää miellyttävästi. Tässä ei gramia ja jommiluvia kiittäviä kikkareita ole pitkintä. Näyttää suuremmat osat smarttamusta. No bullshit. Värivaivaa. Ja jos blinkiä haluaa, mitä ei sitten ehkä välttämättä ole suunnittu. Mut sitten viime vuosina omistajan vaihdettu työtä Merkkien elettyy intialaisena sille edetyttää on ottanut kuitenkin. Tää paikallinen on kovaa. Anyway. Merkki vaihto omistajaa ja mallista päivitettiin nykyaikaa ja jos mä yhtään lukuja muistan oikein, niin 10 vuotta sitten Royal Enfield teki 50 000 pyörää vuodessa pääasiassa kotimaan markkinoille. Ja sillä tavalla pysyy elossa. Mutta nyt viime vuonna Royal Enfield vei 1,1 miljoonaa uutta moottoripyörää. Ja kun ottaa huomioon, että viime vuonna Pohjois-Amerikassa myytiin 550 000 uutta moottoripyörää, niin pistää sen luvun aika kovaa kontekstiin. Eli kun homma on kovassa nousussa. Saa nähdä, miten tää lähtee meillä päin, että alkuun varmaan vartuneempien herrasmiesten valitsa nostalgia boostitsaan. Mutta kyllä tässä, varsinkin tässä kokonaan uusissa malleissa, nuorisopotentiaalia on näin 40-sen kuin silmä tulosta. Jotenkin aika vapaavaisesta fiilikseltä. Unejat saa vetää jatkuvasti heitä, mutta vaikka heitä on laajus kohtuullisesti. Oho. Täällä se ottaa fokus. Aika kiva. Perä on ehkä vähän kovaa, mutta ne on selvä. Niin kun näkyy, niin jopa tämmönen vähän arka hiekkapiehe. Tostumaton yksityisluokka tällä aika suuri.
Vaikka paikalliset ukopojat vähän jätättääkin, niin uskomatonta, tämä on syyskuun suurissa. Elle. Melkein tulee huono omatunto päästöllä bensavehkellä täällä huvikseen, mutta tää on kyllä oikein. Vähän roikaa ja vähän päästää. Et oo ihan hirveet tarkkoja viikkouksia teitä, mutta 4,9. Kaikki mitä on 13,8 litraa, sillä pääsee aika heittämällä tuoksaan. Mitä oikeasti oikeasti tulla ongelmalliseen. Joku vois väittää, että tällainen ei ole matkosiirra, mutta tällä poriketareissa tehty. Aikamakko varmaan kiloa on reilua viikkokuukausivuotta, niin ei se mulla ollut mitenkään erityisesti olla. Edes sen, että on pientä toisriivillä sen, että se nyt on tekeminen esteettinen kuitenkin. Ihan jotain pyörteiden vähentämistä tuo on, mutta se voi olla myös tietysti joku sormien väliinkin. Tuo sekulaisuus. Mun henkilösuusainen näkemyksestä. Moottoripyöräily täytyy vähän jossain työssä. Jos on nyt ristää edelleen niin koska pyörällä saat sen kun Diogenes ne on semmoinen heikot vaali.
tosi vaikea avata, mutta ne jos sä tietää, niin varmasti on. Mulla ei ole missään vaiheessa tullut semmoista fiilistä, että tässä ei ole sorsiin tehnyt. Jotenkin tuntuu, että pääsee noin niin. Mulla oli ennen tätä ysikotamista rumppanen. Se oli vähän sen tehokkaampi ja vähän sen kevyempi. Joten se pysyvyys oli ehkä aavistin verran räjähtävä ja jopa röyssiä. Ei. Se ei ulottunut semmoinen fiilis, vaan tällä jälkeen jostain ratkaisevasti paitsi. Ja tosiaan tällä kyllä luvata siis se koulu-opisuu. Nehän ei ole riittänyt siihen. Vasenkin monesti tuntuu, että kun katsoo työmiä, niin se täytyy olla koulutin tai isolla. Hänet on vihaan täysin. Äkempään näin. Et se on isolta osin egoopisuus. Mutta kyllä ei ole. Ei ole. Näin. Jos mä nyt tuon puolesta vaan 6 mielestä antanut, tapahtunut käännemään. Nyt kuuluu tuolla silloin Lahdesta. Mua istumassa tsekkiä takaa tuolla teon. Oliko saattaa positiivisesti? Ainakin se viruspoliittisesti tehdään. Katsoa vielä ylällä siitä suosuun. Ei tosi lähdetty suosisaan, koska päivä kaikki kertomaan.
yhtään mitään. Tässä hintaluokassa on nykyään tosi paljon valinnanvaraa. Et jos katselee vaikka uutta syömäärä, kaksi teholuokassa riittää, niin siellä on nämä ja Super Meteor ja uusi Verilla. Tietysti myös uusi Himalaja Serenity-systeemi. Verilla on sama, mutta vähän riistumiversiota. Kilpailuilta löytyy rumpalta löytyy Elisa-Saroston Rappleri. Uusi Tridentti. Se on varmasti niitä kieleen, jotka haluaa enemmän tehoja tausia. Oikealla on 500 RVP, Hulkki 15 Rappleri. En ole keskitään. Omansakin on 6-15 sektoa. Kaikki varmasti huolestavia pelejä, se on sit vaan siitä kiinni, mitä itse hakee. Ja nyt kun mä oon tässä niistä tehoista, tää ei jää jalkoihin moottoritielläkään. Ei se saada. Aito puolella se on hyvä.